olen työelämäprofessori Juha Laine ja tervetuloa Lääkekehityksen logikirjat podcastin erikoisjakson pariin. Aivoinfarktissa verihyytymä tukkii aivovaltimon ja estää hapen pääsyn aivokudokseen. Tämän seurauksena aivoalue menee kuolioon. Oireina ovat esimerkiksi raajojen toimintahäiriö tai puheentuoton hankaluus. Uusiutumisriski on korkea. Eteisvärinä on yleisin sydänperäiselle aivoinfarktille altistava sydänsairaus. Näitä tapahtumia estetään tehokkaasti lääkehoidolla. Suorat oraaliset antikoagulantit, eli tuttavallisemmin verenohennuslääkkeet, estävät veren hyytymistä ja vähentävät laskimo- sekä aivoveritulppien riskiä. Tämänkertainen Lääkekehityksen logikirjojen jakso on lääketieteen ja terveystaloustieteen kertomus, joka kertoo tämän lääkeryhmän tarinan suomalaisesta ja suomalaisten eri tieteenalojen asiantuntijoiden näkökulmasta. Keskustelemme lääkekehityksestä, lääkemarkkinoiden sääntelystä ja terveystaloustieteestä. Tervetuloa mukaan! Klaus Tamminen on tällä hetkellä lääkeyhtiö AstraZenecan lääketieteellinen asiantuntija vastaten tuotekehitysputken ja hoitokäytäntöjen muutoshankkeesta Suomessa. Hän sattumoisin hoiti lääketieteellisen johtajan tehtävää samassa yhtiössä jo 2000-luvun alkupuolella. Klaus onkin juuri oikea henkilö kertomaan meille verenohennuslääkkeiden, erityisesti suorien oraalisten antikoagulanttien tutkimus- ja tuotekehityksestä. Terve Klaus. Terve Juha. Mitä kuuluu näin pitkästä aikaa? No mitäs, tämähän on tässä vaiheessa uraan erittäin mielenkiintoinen asia, kun pystyy olemaan niin kuin sekä lääkekehityksen ja pipeline-asioiden kanssa, että sitten hyödyntää tätä keuhkolääkärin osaamista tämmöisissä hoitokäytännön muutoshankkeissa, joissa niin kuin yhteiskunnan rahoja koetettaisiin vähän paremmin käyttää potilaiden hyödyksi, niin tämä on erittäin semmoinen hyvä vaihe mun työelämää ja uraa. Kuulostaa tärkeältä ja mielenkiintoiselta toimenkuvalta. Hei, mennään asiaan. Mehän tiedetään, että lääkekehitys niin kuin etenee harvoin tämmöisinä yksittäisinä läpimurtoina, vaan tutkimus perustuu niin kuin aiempaan tutkimukseen ja siihen tiedon niin kuin kumuloitumiseen tutkimuskohteesta ja sairaudesta. Ja varhaiset lääkeaihiokandidaatit voivat osoittaa, että biologinen mekanismi toimii ihmisellä, mutta sitten näihin kandidaatteihin voi liittyä kaikennäköisiä ongelmia ja rajoitteita, jotka sitten ohjaa taas niin kuin lääkekehitystä eteenpäin. Ja sitten erityyppisen, vaikka tämmöisen lääkekemiallisen optimoinnin avulla voidaan sitten muokata ja parantaa molekyylejä ja sitten taas sitten viedä niin kuin asiaa eteenpäin. Ja tästä sitten syntyy aina näitä seuraavan sukupolven ideoita ja yhdisteitä. Onko tämä niin kuin se tapa, millä lääkkeitä nykypäivänä vielä kehitetään? No periaatteessa raamit on tuossa ihan oikein ja tietysti onneksi tässä on niin kuin positiivisena puolella se, että nykyteknologia mahdollistaa aika paljon sellaista niin kuin uudenlaista ja nopeutta tähän, että siitähän on esimerkkiä koronarokotteiden nopea kehitys, että sitten tietysti tänä päivänä keinoäly ja muut mahdollistaa tätä mallintamista ja testaamista huomattavasti eri tavalla, mutta on tässä paljon semmoista hyvää tapahtumassakin, mistä me koetettaisiin saada ehkä vähän Suomeen myös maailmankartalle mukaan, että voidaan siitä katsella tuossa vähän lisää, jos siltä tuntuu. Joo, sopii hyvin. Mutta mennään tähän päivän teemaan. Eli ensimmäinen tämmöinen suora oraalinen antikoagulantti sai myyntiluvan Euroopassa vuonna 2008, ja silloinhan käyttöaiheena oli laskimotukoste-esto, ja vasta myöhemmin elokuussa 2011 ensimmäinen lääke sai käyttöaiheen eteisvärinän hoitoon. Nämä lääkkeet, jotka on siis tänä päivänä edelleen käytössä. Mutta ei itse asiassa ollut kuitenkaan kovin kaukana, etteikö tällä terapia-alueella oltaisi päästy oikein kunnolla vauhtiin jo vuosikausia aikaisemmin. Kerro Klaus nyt Lääkekehityksen logikirjat kuuntelijoille, että mitä tapahtui ja miten AstraZenecan tutkimus ja tuotekehitys liittyy tähän asiaan? Kyllä, tämä olikin mielenkiintoinen lähtökohta, koska 60 vuoteen varfariinille, eli Suomessa tunnetaan Marevaanina, niin ei ollut vaihtoehtoja. Ja vaikka se oli hyvin mielenkiintoinen se varfariini historialtaan ja käyttötavaltaan, niin siinä oli selviä ongelmia, mihinkä haluttiin parannusta, että päästä siitä labrakontrolleista ja tiettyjen ruoka-aineiden tai lääkeaineiden interaktiosta eroon, niin AstraZenecalla oli niin kuin 60 vuotta siitä, kun
oli varfariini keksitty, niin tulossa tämmöinen ensimmäinen Simelagatran-niminen lääkeaine ensin ortopedisten leikkausten jälkeiseen antitromboottiseen hoitoon ja sitten tietysti myöhemmin sitten lähdettiin hakemaan sitä eteisvärinän potilaille. Mutta siinä kävi sillä tavalla, että vaikka oli jo saatu myyntiluvat näihin ortopedisiin indikaatioihin, niin sitten tutkimuksista rupesi nousemaan sellaista maksasignaalia, että siellä oli alat maksa-arvo koholla, ja tämä oli aika mielenkiintoinen tilanne, että yli 90% ne ei ollut koholla, ja se oli ohi menevä maksa-arvo nousu. Ja sieltä sitten tietysti ymmärrettävistä syistä viranomaispuolella niin kiinnitetään huomiota tähän, ja FDA laittoi sitten, että ei tule kauppoja, että myyntilupaa ei tule ennen kuin tämä maksasignaalin mekanismi selvitetään tai jollain muulla tavalla, että kun tämä oli ohi menevä, mutta sitten se tapahtui ajallisesti pitkäaikaisen käytön jälkeen, että yleensä 6 viikon tai puolen vuoden sisällä se nousi, että sen takia näissä kirurgisissa indikaatioissa, joissa sitä käytettiin vaikka polvileikkauksen jälkeen, niin kun niitä ei tahdota siinä käyttää niin pitkään, että se olisi näkynyt, niin tuli vähän sitten niin kuin lappua luukulla ja sitten sen joutui tenkkapotilanteeseen, että mitäs nyt tehdään. Ja meillä oli Suomessakin ollut tutkimuksia sekä tuonne niin kuin ortopediseen indikaatioon, että sitten tuohon pidempiaikaiskäyttöön eteisvärinään. Kuitenkin sitten vuoden alussa 2006 niin myöskin EMAlle päätös sitten, että AstraZeneca luopuu tästä valmisteesta ja sen jatkokehittämisestä. Siinä tämä olisi ehkä oppina tänä päivällä, että ei pidä kehittää mitään niin kauan, että meillähän oli enää patenttiakin jäljellä sitten enää vaan, jos tämä olisi selvitetty tämä asia ja koetettu uudestaan FDAlle tehdä heidän vaatima useiden 10 000 potilaiden tutkimukset, niin ne olisi valmistunut ehkä 1-2 ennen kuin patentti päättyy. Että tämmöinen tavallaan murheellinen tarina, mutta kovasti odotettu ensimmäinen oraalinen antikoagulantti niin kuin 60 vuoteen, niin olihan se aikamoinen herkkupaikka siinä ja kovasti sitä odotettiin ja oltiin tosi innoissaan, kun kirurgit siitä tykkäsivät. Ja on nytkin vielä kuullut muutamilta kirurgilta, että kyllä ne aikanaan meidät kiros, kun me se markkinoilta pois otettiin, koska heistä se oli hyvä lääke ja he pääsivät sitä Marevanin säätämisestä ihan kokonaan eroon. Joo, ja sehän olisi varmaan tullut, eikö niin, 5-6 vuotta niin kuin aikaisemmin kuin nämä lääkkeet, mitkä nyt on markkinoilla. Tavallaan se terapia-alue olisi muuttunut. Jo vuonna 2002 niin. Todennäköisesti sitten, mutta se, että sitten se eteisvärinä indikaatioajatukset, niin ehkä siellä tutkimukset oli menossa 2003, että siinä sitten niin kuin tavallaan se 2004 ehkä olisi ollut sellainen realistinen, että se olisi sitten niin sanotusti vallannut tuon markkinan niin kuin ensimmäisenä. Mutta sitten taas ymmärrettävää, että tämmöistä tapahtuu ja se, että siinähän oli aikanaan semmoista keskusteluakin, että kun tämä nyt tuli Amerikasta tämä kielto ja Euroopassa se oli jo käytössä, että onko tässä jotain protektionismia ja joutuuko nyt sitten ei-amerikkalainen yritys kovan syynin alle ja kaikkea tämmöistä, mutta sitten näin jälkikäteen tietysti niin on nyt ihan ymmärrettävää, että tuommoinen maksa-arvojen nousu, vaikkakin se oli ohi menevä, niin sitten tietysti vaikkakin se nyt esiintyy ehkä 6-9% näistä potilaista pitkäaikaiskäytössä, niin siinä aikana niin safety first, mikä on ihan ymmärrettävää. Mutta Juuri näin. Miten olisiko niin kuin ollut jotenkin mahdollista tätä, niin kuin, voisiko sanoa lääketurvasignaalia sitten havaita sieltä niin kuin aiemmasta faasi 2-datasta jollain keinolla, tai jos niin kuin tänä päivänä tehtäisiin tutkimus, niin havaittaisiko tällainen asia jo niin kuin aikaisemmin? Joo, siis kyllähän tietysti tämän päivän teknologia on tässä näin niin edennyt, ja on erilaisia malleja olemassa myöskin, ja tämä on ehkä yksi sellainen asia, missä niin kuin tavallaan aikanaan FIMin aikoina innostuin jo kovasti tämmöisestä Testbed Finland-ajattelusta, että koska ja tänä päivänä esimerkiksi myöskin niin kuin biopankkinäytteillä ja tämmöisillä olisi mahdollista testata tämmöisiä tiettyjä asioita. Tässä oli ongelma se, että kun se nousi vasta 6 viikon jälkeen, niin ortopedisissä indikaatioissa, mitkä oli ensimmäisiä stadeja, niin eihän niitä käytetty niin kuin
kuukausitolkulla, vaan yleensä vain muutamia viikkoja sen leikkauksen jälkeen. Että tästä tuli vähän niin kuin tällainen, että se olisi pitänyt hoksata etukäteen katsoa sillä niin kuin pitkäaikaismallinnuksella, mutta kyllähän tämmöinen testaus ja mallinnus myöskin AI-teknologialla tätä mahdollistaa, mutta ehkä mä nyt ajattelen näin niin kuin lääkekehityksen kannalta niin näitä uusia teknologioita, mitä on olemassa, niin sillä tavalla myöskin näitä pitkäaikaiskäytön haittoja niin on helpompi detektoida. Varsinkin se, että esimerkiksi niin kuin nykyään tänä päivänä nousee tällaisia asioita, että esimerkiksi immunologisilla lääkkeillä, niin voidaanko niille potilaille tämmöinen niin kuin personoitu täsmälääketiede saada nopeammin aikaan, että epigenetiikka saattaisi olla yksi vaihtoehto, joka tänä päivänä nostaa päätään, mutta ennen kaikkea tämä uusi teknologia tuo tähän varmasti helpotusta, että ei tule sitten niinku yllätyksiä niin paljon. Just näin. Mainitsit tuossa jo biopankit, niin miten näkisit, että voisiko Suomi nyt jotenkin erityisesti sitten kontribuoida tässä modernissa lääkekehityksessä ja menetelmäkehityksessä? Kyllä mä oon niin iloinen ja ylpeä tästä Finnish Health Data Spaceista, että vihdoinkin ja tämmöiset Suomen, ja nyt mä oon kuullut, että Helsingissä on myös tämmöinen uusi P4H tavallaan kliinisen tiedon ja sosiaalisen tiedon ja kaiken biopankkitiedon tämmöinen yhteisalusta kehitteillä, varmaan tulee kesän mennessä julki enemmän, mutta tämmöisethän antaa mahdollisuuksia Suomelle, että suomalaisella datalla meillä on tämä tavallaan se niin sanottu vanha biopankki-ikkuna, niin nyt laajennetussa uudessa versiossa, niin auki kuitenkin antaa meille etua vielä muutaman vuoden ajan ennen kuin maailmalta sitten rynnitään ja ajetaan meidän ohi, niin nyt olisi oikea carpe diem hetki taas sitten oikeasti esimerkiksi lääkeyritysten kertoa tätä viestiä jälleen kerran tuonne omille R&D-yksiköilleen ja käyttää Suomea tämmöisessä lääkekehityksen testausmielessä huomattavasti enemmän, varsinkin ajatellen näitä yksilöllisesti räätälöityjä hoitoja ja tämmöisiä. Tämä on kiinnostava tämä Ximella-Katrani-case ja koko tämä niin kuin lääkäineryhmän tarina. Ja mun mielestä se on aika hyvä esimerkki siitä, että me tarvitaan täällä lääkealalla tai lääkekehityksessä, voisiko sanoa tämmöistä kilvoittelua ja kilpailua. Ja etukäteenhän, niin kuin tässäkin nähdään, niin on hyvin vaikea niin kuin veikata sitä oikeaa hevosta. Onko se samaa mieltä? On ehdottomasti ne, ja tässähän tavallaan niin kuin se, joka on ensin, se on vähän niin kuin rallissa se ensimmäinen auto, että se auraa tietä muille. Että kyllähän tämä sitten teki helpommaksi tietysti ja vei oikeaan suuntaan monella tapaa sitä jatkokehitystä, että se semmoinen tien avaus, mutta myöskin tänä päivänä ehkä sitten niin kuin semmoinen niin kuin laajempi yhteistyö lääkekehityksessä niin potilaiden, potilasjärjestöjen, terveydenhuollon palvelutuottajien, maksajien, kaikkien tämmöisten niin kuin osapuolin saaminen mukaan sinne jo hyvin varhaisessa vaiheessa tuomaan niitä näkökulmia, ettei tehdä hassuja asioita, jotka esimerkiksi ei niin kuin paikallisissa olosuhteissa ole ollenkaan relevantteja, koska se mikä saattaa olla erittäin relevanttia Aasiassa tai Amerikassa, ei välttämättä ole sitä Euroopassa ja päinvastoin. Vaikka uudet lääkkeet olivat tehokkaita, niiden tulo Suomen markkinoille oli verrattain hidasta, ilmeisesti kalliin hinnan ja tiukkojen korvauskriteerien vuoksi. Itä-Suomen yliopiston yliopistotutkija ja dosentti Emma Aarnio tuntee näihin lääkkeisiin liittyvän sääntelyn erittäin hyvin. Emma ja kumppanit julkaisivat tästä artikkelinkin kansainvälisessä farmasialan lehdessä vuonna 2023. Tervehdys Emma. Terve. Ja tosi kiva saada sinut vieraaksi tänne Lääkekehityksen logikirjat podcastiin. Ja tosiaan mä aikoinaan jo vuosia sitten luin tämän teidän artikkelinne ja pidin sitä silloin jo hyvin niin kuin kiinnostavana. Ja voisi ehkä sanoa näin, että se varmaan osaltaan innoitti niin kuin paneutumaan tähän teemaan niin kuin näin podcastissa. Mutta mennään suoraan asiaan. Mitä te Emma siinä artikkelissa tutkitte ja miksi tämä lääkeaineryhmä herätti teidän kiinnostuksen? Joo, eli me katsottiin tässä meidän artikkelissa sitä, että miten suorien oraalisten antikoagulanttien
ja niin kuin oraalisten antikoagulanttien korvattavuus muuttui tässä tutkimusajanjaksolla 14-22 ja miten sitten niiden käyttö Suomessa rekisteritietojen perusteella muuttui tuona aikana. Ja tässä taustalla oli Turun yliopistossa toteutettu tutkimushanke, siellä johdettu tutkimushanke nimeltä Muuttuva antikoagulaatiohoito eteisvärinässä. Eli eteisvärinä ja nämä antikoagulaatiohoidot niin on kuitenkin hyvin iso ryhmä, mitä Suomessa käytetään, ja siinä alkoi paljon tapahtua, kun varfarinille alkoi tulla näitä kilpailijoita. Se oli tosiaan tutkimuksen kohteena, ja siitä sitten muun muassa sitten syntyi tämä artikkeli sitten aikanaan. Mitä te sitten havaitsitte ja mitkä oli ne tutkimuksen keskeisimmät tulokset? Eli tässä artikkelissa, niin tässä minun tutkimuksessani havaittiin sitä, että missä vaiheessa tämä Suomessa niin varfariini piti aika pitkään pintansa tässä, eli katsottiin ihan kaikkia käyttäjiä, ja meillä oli sekä korvattavista lääkeostoista koostuva tämä Kelan reseptitiedostoaineisto käytössä, mutta sen lisäksi meillä oli sähköisen reseptin aineistoa vuodelta 2012 vuoteen 2016. Ja siinä tosiaan näkyy sitten myös, mitä me tehtiin, vähän tämmöistä menetelmällistä tutkimusta, kun siinä tuolla ajanjaksolla sähköinen resepti oli vasta niin kuin tulossa laajemmin käyttöön, eli kun pakollista se oli sitten kaikilla vasta 17, mutta kun Kelan aineistoja niin hyviä kuin ne ovatkin, niin niiden käytössä on se haasteena, että kun ne ei sisällä niitä ei-korvattuja ostoja. Ja sehän oli se monien suorien oraalisten antikoagulanttien käytön tilanne silloin 2010-luvun alkupuolella eteisvärinässä käytettynä, niin niillä ei ollut kaikilla korvattavuutta, minkä takia kaikkia niiden ostoja ei näkynyt sitten Kelan rekistereissä. Ja sieltä sitten tarkisteltiin näitä asioita molemmista. Hyvä, ennen kuin menet pidemmälle, niin tekeekin mieli kysyä. Eli tarkoittaako sitä, että potilaat sitten ostivat näitä lääkkeitä niin kuin omalla rahalla? Kyllä. Eli itse asiassa me tässä muuttuva antikoagulaatiohoito eteisvärinässä niin toteutettiin myös tämmöinen lääkärihaastattelututkimus, jossa haastateltiin sekä terveyskeskus että sairaalalääkäreitä ja erikoislääkäreitä, ja siellä nousi se vahvasti esille se, että potilaille merkityksellistä oli se lääkkeen hinta, ja siellä mainittiin myös, että jotkut potilaat sen verran arvostivat enemmän sitä suorien oraalisten antikoagulanttien käytön hyötyjä, että he oli mahdollisuuksia, oli resursseja käyttää niitä, niin he niin kuin arvottivat sen varfariinin edullisemman hinnan edelle. Eli siellä on kyllä ollut Suomessa ihmisiä silloin reilu 10 vuotta sitten, jotka on täysin omalla kustannuksella käyttivät näitä suoria oraalisia antikoagulantteja. No miten jos katsotaan niin kuin isoa kuvaa tämän teidän tutkimuksen aikajakson aikana, niin miten tämä, niin kuin, voisiko sanoa, korvattavuuden sääntely sitten kehittyi tai muuttui siinä vuosien mittaan? No tämä on niin kuin minun mielestä, siis tämä on yksi minun lempiaiheitani, niin tässä näkyy tämmöinen erittäin selkeästi tämä Suomen lääkekorvausjärjestelmän monimutkaisuus. Eli itse asiassa siellä, jos jotakuta kiinnostaa, niin meillä siellä artikkelin liitteissä on ihan oma kuva siitä, miten pikkuhiljaa vaiheittain se korvattavuus muuttui eri indikaatioissa ja eri lääkeaineilla, että miten portaittain se tapahtui, mitä tapahtui korvattavuusehdoissa, vaadittiinko, että varfariinia on kokeiltu vai ei, ja tuleeko olla korkea vai keskisuuri tukosriski, että saa korvattavuuden. Eli siellä näkyy, miten se vaiheittain eteni koko ajan niin kuin laajempaan ja laajempaan käyttöön, kunnes sitten pääsi loppujen lopuksi erityiskorvattavuuden piiriin ja näin poispäin sitten tässä meidän tutkimusaikana. Tekisi mieli kysyä, että minkä takia tämä, niin kuin, voisiko sanoa, jarrutustehokkuus oli sitten näin tehokasta, että haluttiinko olla varovaisia siinä käyttöönotossa vaikka jonkun lääketurvan takia, vai liittyykö se enemminkin
siihen niin kuin budjettivaikutukseen ja kustannuksiin? No tietenkään en osaa sitä sanoa, mitä päättäjät ovat varmasti ajatelleet, mutta ehkä siinä on siis se, että kun ajatellaan, että miten Suomessa tämä rajattu korvattavuus toimii, eli juurikin, että halutaan kohdentaa semmoisille potilasryhmille, joista tiedetään, että hyötyvät eniten, ennen kuin sitten menee laajempaan käyttöön. Eli varmasti siellä on sillä tavalla ollut se, että halutaan rajoittaa aluksi niitä kustannuksia, ja nimenomaan niille potilaille siten se käyttö, jotka siitä varmasti hyötyvät. Eli varmastikin se, että kenestä on ollut näyttöä, että se toimii. Että sitten taas, kun tämä huomattiin tässä meidän tutkimuksessa, että tämä korvattavuus ja käypähoitosuositukset taas eivät menneet mitenkään rintarinnan, niin ehkä uskaltaisin sanoa, että taas siellä ehkä käypähoitosuosituksen puolelle taas näkyy ehkä sitten tämä kliininen puoli enemmän, eli tietynlainen varovaisuus ja jotenkin se, että en muista kuinka monessa suoran oraalisen antikoagulantin RCT-tutkimuksissa, mutta ainakin joissakin tuli vastaan se, että Suomi ja muut Pohjoismaat olivat niin kuin parhaita käyttämään sitä varfariinia, eli siellä se varfariinihoito onnistui useammin paremmin kuin monessa muussa maassa. Eli sinällään niin kuin koettiin, että Suomessa, että varfariini on ihan toimiva ja varmasti monella onkin. Ja sitten siinä, että siellä lukikin tuolla käypähoitosuosituksessa päivityksissä saattoi olla juuri niin, että jos henkilöllä on toimiva varfariinihoito, niin ei ole mitään tarvetta siirtyä näihin suoriin oraalisiin antikoagulantteihin. Juuri näin. No, osaatko sä peilata niin kuin Suomea sitten tai Pohjoismaita niin kuin muihin maihin Euroopassa, että mentiinkö me tässä niin kuin, voisiko sanoa käyttöönottoon vauhdissa ja laajenemisessa niin kuin samaa tahtia kuin Euroopan muut maat, vai oltiinko me niin kuin, miten mä sanoisin, jälkijunassa siinä mielessä? Sanotaan, että me oltiin hitaampia. Okay. Eli että esimerkiksi on tutkimuksia ihan muista Pohjoismaista, että esimerkiksi Tanskassa niin näissä suorissa oraalisissa antikoagulanteissa niin uudet käyttäjät niin ohitti varfariinin uudet käyttäjät ehkä jo pari vuotta aiemmin kuin Suomessa. Onko tämmöinen sääntely sun mielestä niin kuin jotenkin tyypillistä sitten tämän tyyppisissä lääkkeissä tai lääkkeissä ylipäätään, että mieleen tulee tietenkin muut tämmöiset ajankohtaiset isot terapia-alueet, kuten vaikka lihavuuden hoito esimerkiksi? Kyllähän siis varmasti on siis paljon tätä, että tulee portaittain ja laajennetaan sitä korvattavuutta niin kuin, pikkuhiljaa, mutta en ole niin paljon perehtynyt moniin muihin lääkeaineryhmiin, mutta kyllä mä ehkä uskaltaisin silti sanoa, että tämä on ehkä omaa luokkaansa, kun katsoo esimerkiksi tätä kuvaa, tai siis tätä, kun kirjasin ylös, että minkälaisia korvattavuusmuutoksia on tullut, kun siellä saattoi kuukauden välein tapahtua, että nyt tämä lääkeaine tuli korvauksen piiriin, ja nyt tämä on tässä indikaatiossa korvattava. No nyt tätä saa niin kuin jo alemmilla tukosriskipisteillä korvattavana, ja sitten muut lääkeaineet seurasi sitten perässä, ja että tämä on varmasti ollut sekä määrääjille, mutta myös apteekissa henkilökunnalle aika hankalaa pysyä tässä kärryillä, kun se on niin nopeasti muuttunut. Saatikka sitten potilaat, mutta jotka sitten ovat sen laskun siellä maksaneet. Saatikka sitten yrityksille, jotka niin kuin hakivat näitä korvattavuuksia ja neuvottelivat hinnasta lääkkeiden hintalautakunnan kanssa, niin aika monimutkaisia prosesseja. Varmasti ovat olleet. Miten jos peilataan sitten tilannetta niin kuin tähän päivään? Osaatko sanoa, että mikä niin kuin tänä päivänä sitten on tilanne tässä niin kuin lääkeaineryhmässä? No itse asiassa siitä kyllä jotakin osaan sanoa, eli siinä on nyt semmoinen tilanne, että varfariinilla on Suomessa käyttäjänsä, eli kun nämä suorat oraaliset antikoagulantit eivät ihan kaikille käy, mutta siis hyvin onhan se niin kuin pudonnut se käyttäjämäärä aivan selvästi.
Eli kyllä nyt niin kuin voi sanoa, että oraaliset antikoagulantit niin ryhmässä, niin nämä suorat oraaliset antikoagulantit on varfariinin ohittaneet täysin. Että siellä on varmasti se niin sanottu uskollinen käyttäjäkuntansa, ja niin kuin minusta oli aivan ihana, kun joku lääkäri sanoi haastattelussa, että jotkut tykkäävät käydä siellä, lääkkeen käyttäjät siellä INR-mittauksessa kuukausittain tai milloin käyvätkään, että Kela-taksilla käydään sitten ja tavataan ihmisiä, että se on niin kuin sosiaalistakin kanssakäymistä, mutta kyllähän siis nuo suorat oraaliset antikoagulantit on niin kuin ohittanut varfariinin aivan niin kuin kokonaan käyttömäärissä. Uusien lääkkeiden markkinoille tuleminen lisää tyypillisesti tietotarpeita. Uusia lääkkeitä markkinoille tuoville yrityksille on selkeä kannustin ymmärtää terapia-aluetta, hoitokäytäntöjä, nykyhoitokäytännön kustannuksia ja ylipäätään sairauden aiheuttamaa taakkaa. Viranomaisilla on niin ikään tarvetta ymmärtää näitä asioita. Jos kukaan ei kehittäisi mitään uutta, niin tuskin olisi myöskään kovin suurta mielenkiintoa tehdä erilaisia rekisteritutkimuksia tai terveystaloustieteellisiä tutkimuksia. Tilanne oli tämänkaltainen myös uusien verenohennuslääkkeiden kanssa. Tiedän asian hyvin itsekin, koska olen itse mukana suunnittelemassa tällaisia tutkimuksia ja käyttänyt paljon niiden tuottamaa tietoa. Erkki Soini on Esior Oyn perustaja ja hallituksen puheenjohtaja, Kuopio Heltin hallituksen puheenjohtaja ja paljon muuta. Erkki on yksi tunnetuimmista ja aktiivisimmista suomalaisista terveystaloustieteilijöistä. Ja hän on juuri oikea henkilö, jolta voisimme kysellä erityyppisistä tutkimuksista ja niiden merkityksestä lisää. No niin, terve Erkki ja mukava saada sinut mukaan tänne Lääkekehityksen logikirjat podcastiin. No, tervehdys Juha ja kiitos kutsusta, tosi mukava olla täällä. Ja tosi kiva päästä puhumaan aiheesta, joka omassakin työhistoriassa on ollut varsin aktiivinen. Tuossa vähän laskeskeli, kun sain kutsua, että taidettu olla mukana 5 eri lääkeaineen ja muutaman muun terveysteknologian kanssa, mikä liittyy tähän verenohentamisasiaan, ja sitten myös on ollut useampaa real data-tutkimusta ja kustannusvaikuttavuusjulkaisua tekemässä, eli on kyllä ihan tuttu kapitteli. Mennään niihin kohta, mutta mainitsitko Märkki nyt suurin piirtein kaikki sun olennaiset tehtäväsi ja sidonnaisuutesi, että missä kaikessa sä oot oikein mukana, näin lyhyesti sanottuna? Vähän kaikenlaisessa ollut varsinkin. Sanotaan näin, että tosiaan Esiorin perustaja-osakas ja hallituksen puheenjohtaja ja terveystalousliiketoiminnan johtaja olen. Sitten Kuopio Heltissä tällä hetkellä en ole itse asiassa hallituksen puheenjohtaja, se päättyi tuossa noin vuosi sitten 3 vuoden rotaation jälkeen, että 3 vuotta siinä oli hallituksen puheenjohtajana ja silloin meillä ne vaihtui. Se oli tosi mielenkiintoinen ekosysteemi ja suosittelen tutustumaan, jos aihepiiri kiinnostaa, siellä on joku 45 eri toimia, julkinen sektori ja yritykset tekee yhdessä mielenkiintoisia asioita. Joo, siellä on vireää toimintaa niin siellä päin Suomeen. Mutta hei Erkki, mennään nyt päivän asiaan. Jos lähdetään siitä, että minkälaisia niin kuin ylipäätään niin kuin terveystaloustieteellisiä tai tämmöisiä havainnoivia tutkimuksia Suomessa on tehty eteisvärinään ja sen lääkehoitoihin liittyen. Pystytkö sä jollain lailla niin kuin vähän vetämään yhteen, että minkä tyyppisiä nämä tutkimukset on ollut ja mitä dataa niissä on käytetty? Joo, erittäin hyvä kysymys. Eli jos lähdetään niin kuin siitä, että mikä tämä tietopohja Suomessa on, niin meillähän on Suomessa se hieno tilanne, että saadaan sekä kansallisia että alueellisia datoja. Ja tosiaan kansalliset datat on semmoisia, että ne kattaa yleensä käytännössä katsoen kaikki suomalaiset, jotka liittyy siihen vaikka tiettyyn potilasryhmään, kuten tässä nämä, joilla on tarvetta niin kuin verenohennushoidolle. Ja sitten on näitä alueellisia tietopankkeja, puhutaan tietoaltaista usein, niin niistä saadaan sitten vähän vielä syvempää tietoa esimerkiksi kliinisistä asioista ja muista. Ja käytännössä niitä on tehty sekä alueellisesti että kansallisesti Suomessa näitä tutkimuksia. Ja se, mikä on merkittävää muun muassa on se, että näissä alueellisissa tutkimuksissa ja sitten muissakin osin on pystytty huomioimaan se, että mikä on se
tavoitetaso, mihin sillä veren ohennuksella pyritään. Eli jos puhutaan vaikka varfarinisaatiosta, joka on tämä vanha menetelmä, niin mikä on se INR-tavoitetaso siinä? Ja se tietysti auttaa ymmärtämään sen, että mihin se potilas pitäisi hoitaa, mikä se henkilökohtainen tavoite se yksittäisen potilaan vaikka siellä niin kuin rekisteridatassa on sitten ollut. Sitten toisaalta, jos mietitään sitä datan tasoa, niin Suomessahan on erikoissairaanhoito ja perusterveydenhuolto ja sitten lisäksi myös sosiaalihuolto näin karkeasti jaettuna, niin erikoissairaanhoito näissä on aika usein pystytty huomioimaan sekä resurssien käytön, tapahtumia ja kaikkien diagnoosien ja muiden osalta, ja osassa myös sitten tämä perusterveydenhuolto. Ja näihin liittyyhän sitten pystytään arvioimaan myös kustannuksia, eli sitä, mitä se potilaiden hoito maksaa tai mitä resurssien käyttöä se myös sitten aiheuttaa. Ja tietysti tässä potilasryhmässä myös sosiaalihuolto esimerkiksi kotipalveluina voi olla hyvinkin relevantti. Tässä kun mainittiin nyt nämä resurssien käytöt ja kustannukset ja se, että mikä se hoidon laatu voi esimerkiksi olla, niin sen lisäksi Suomessa on katsottu jonkun verran myös elämänlaatua näiltä potilailta. Esimerkiksi Tampereen seudulla oli semmoinen vaikuttava terveydenhuoltotutkimus, missä oltiin mukana, niin siinä katsottiin, että miten nämä potilaat voi tavallaan elämänlaadun osalta ja kuinka tyytyväisiä ne on ylipäätään niin kuin esimerkiksi perusterveydenhuollon palveluihin ja kaikkea tämmöistä. Sitten vielä tuo kustannusvaikuttavuuskapitteli, eli jos mietitään terveystaloustutkimuksia, niin karkeasti mä jakaisin ne itse sillä tavalla, että meillä on tämmöisiä vaikuttavuustutkimuksia, jotka osin on niin kuin epidemiologisia ja vastaavia tutkimuksia. Katsotaan, miten todellisessa elämässä joku asia toimii, kuinka vaikuttavaa ja laadukasta se on. Ja puhutaan sitten usein tämmöistä outcomes-tutkimuksesta erotuksena endpoint-tutkimukseen, jotka usein on sitten kliinisiä tutkimuksia. Mutta sitten tavallaan toinen keskeinen terveystalouden tutkimusmenetelmä on kustannusvaikuttavuuden analysointi, jossa usein verrataan eri vaihtoehtojen aiheuttamia kustannuksia ja hyötyjä keskenään. Ja sitten pystytään päättelemään, että mikä niistä olisi niin sanotusti kustannusvaikuttava, eli karkeistettuna tehokkain vaihtoehto esimerkiksi tietyn tyyppiselle potilasryhmälle. Ja näissä yhteyksissä tulee myös se kysymys usein, että paljonko halutaan maksaa lisää hyödystä. Eli uudet teknologiat ovat usein tehokkaampia. Esimerkiksi DOAC-lääkkeet, suorat antikoagulantit, jotka liittyy tähän asiaan, niin ne on tietyissä potilasryhmissä niin tehokkaampia kuin nämä perinteiset varfarinisaatiomenetelmät. Ja tämän huomiointi on tosi tärkeää siinä, kun sitä kustannusvaikuttavuutta arvioidaan, ja kustannusvaikuttavuutta arvioidaan hyödynnetään, kun arvioidaan muun muassa lääkkeiden markkinoille pääsyä esimerkiksi korvattavuusjärjestelmän kautta. Ja kolmantena elementtinä vielä ennen kuin Juha mut keskeyttää, niin mainitsen semmoisen, että budjettivaikutusten analyysi. Eli meillä on niin kuin 3 asiaa. Vaikuttavuus on välttämätön ehto kustannusvaikuttavuuden olemassaololle. Kustannusvaikuttavuuden olemassaolo on välttämätön ehto tehokkuuden olemassaololle. Ja budjettivaikutus on sitten se seikka, missä kysytään, että onko meillä rahaa. Että tavallaan, jos on niin kallis joku uusi iso terveysteknologia, että meillä ei riittäisi budjetti siihen, niin silloin me joudutaan priorisoimaan ja sitten siinä palataan just näihin kysymyksiin kustannusvaikuttavuudesta ja paljonko sitä lisähyödystä halutaan maksaa. Mutta toi oikeastaan se lyhyesti se tarina, ja mun mielestä kaikki nuo elementit osiltaan löytyy tästä antikoagulaation historiasta tavallaan, kun puhutaan varfarinisaatiosta ja sitten näistä uusista antikoagulaatioista. Miten jos niin kuin terveystaloustieteilijänä mietit, niin mikä sun mielestä on niin kuin terveystaloustieteen näkökulmasta jollakin lailla kaikkein niin kuin kiinnostavinta ja mielenkiintoisinta tässä niin kuin teemassa ja tämän tyyppisissä tutkimuksissa? Kiitoksia Juha, tosi hyvä kysymys. Varmaan tiedät jo historiasta, että tykkään miljardeista ja isoista luvuista. Eli isot luvut viehättää aina, koska isoissa luvuissa oli ne yksilötason niin potilaskustannukset, jonkun potilaan kustannukset todella isot, tai sitten populaatiotason sitä budjettivaikutusta. Mitä isommat kustannukset siellä on, sen enemmän on tilaa niin kuin mahdollistaa niin kuin,
rahan käyttöä toisiin tarkoituksiin tai sitten kehittää sitä toimintaa niin, että syntyy suoranaisia säästöjä. Ja jos me nyt mietitään niin kuin eteisvärinää, niin jos ajatellaan vaikka 2018 vuotta, niin se on ollut noin 2 miljardia euroa, mitä on ollut sote-kustannukset tämän potilasryhmän osalta, ja se on hyvin merkittävä. Ja käytännössä siinä on merkittävä osa ollut sitä palveluasumista ja kotihoitoa myös. Ja jos me mietitään, että meillä nyt kasvaa koko ajan nämä ikääntyvät ikäryhmät, niin samalla eteisvärinä ja muut tietyt sairaudet, kuten Alzheimerin tauti, lisääntyy tässä populaatiossa, jonka seurauksena nämä kustannukset pyrkii kasvamaan, jos asialle ei tehdä mitään. Ja käytännössähän se, mikä on erityisen merkityksellistä, on se, että kun asiat on kunnossa, niin yleensä kustannuksetkin on pienet. Ihan sama, mikä se hoitotapa on, kun asiat on kunnossa, niin yleensä kustannukset on kohtuullisen pienet, potilas voi hyvin, eli jos se hoito on laadukasta. Mutta sitten jos tämmöinen eteisvärinä potilas esimerkiksi saa aivoinfarktin tai vakavan vuodon, niin ja se lääkitys menee sillä tavalla niin kuin pieleen, erityisesti se johtuu siitä, että lääkitys on ollut vaikka vähän heikkoa, niin se moninkertaistaa nämä sote-kustannukset. Toisaalta, jos mietitään niin kuin yllättäviä tuloksia muuten, niin aikoinaanhan moni ajatteli sillä tavalla, itsekin vähän ehkä syyllistyin siihen lyhytnäköiseen ajatteluun, jossa halpa varfarini olisi niin kuin kokonaistaloudellisesti edullinen keino veritukosten ehkäisyyn, mutta sitten käytännössähän toisin kävi. Eli se varfarinihoidon laatu tuntui todellisen elämän niin kuin näissä aineistoissa vaihtelevan ajassa tosi paljon, ja tämä epätasapaino aiheutti seurauksia. Kun se varfarinihoito heitteli, potilas oli joko alilääkitty, jolloin silloin sillä oli aika iso riski saada se veritulppa, tai ylilääkitty, jolloin se saattoi niin kuin vuotaa. Tuli esimerkiksi verenvuotoja aivoihin. Ja tämä tosielämän datan perusteella huonosti toteutuva varfarinihoito aiheuttikin potilaalle jopa vaarallisempia tilanteita kuin se, että ei olisi käytetty sitä varfarinihoitoa. Ja tämä korosti sitä tarvetta saada nämä uudet DOAC-lääkkeet, eli suorat antikoagulantit käyttöön. Ja niiden tehohan ei sinänsä suoraan riipu siitä tasapainovaihtelusta tai esimerkiksi siitä, että miten se potilas jaksaa ravata verikokeissa. Ja käytännössä huomattiin, että tämä uusi kalliimpi lääke voikin maksaa itsensä takaisin, kun se ehkäisee näitä tapahtumia tehokkaammin. Ja se on helpompi toteuttaa se hoito, se on myös mukavampi potilaalle, kun ei tarvitse käydä verikokeissa niin paljon tai ei jouduta sitten mittailemaan etämittauksella esimerkiksi niin paljon. Ja itse asiassa huomattiin, että tämä mittailu maksaa aika paljon ja siihen ehkä palataan hieman myöhemmin, mutta kiinnostavaa tässä oli kuitenkin se hoidon laatu, joka aiheutti sen, että huomioon, että ainoastaan vaikuttava hoito voi olla kustannusvaikuttavaa. Ja vaikka Juha viittasi äsken, että niin kuin Suomessa ja Pohjoismaissa tilanne on tosi hyvä, niin kuin se on ollut, ja Suomessa ja Pohjoismaissa niin kuin varfarinihoidon laatu oli erittäin hyvä, ja lääkärit pyrkivät tekemään asiat mahdollisimman hyvin, ja potilaat noudattamaan niin kuin ohjeita, niin silti tuli näitä haasteita, ja toisaalta se aiheutti haasteita myös sen tarpeen tunnistamisessa, eli kun katsottiin keskimääräistä hoitotasapainoarvoa, että paljonko mittauksista keskimäärin on hoitotasapainossa, se saattoi olla jopa lähes 80% mittauksista, mutta sitten huomattiinkin, että pitäisi mitata tämmöistä aikaa terapeuttisessa arvossa, eli Time in Therapeutic Range-mittaria, joka mittaa sitä aikaa, milloin se potilas niin kuin on siinä tavoitetasossaan hoitotasapainossa. Kun se huomioitiin, niin sitten alkoikin muuttua tilanne, eli käytännössä huomattiin, että jopa kolmannes potilaista, niin se hoitotasapaino on ollut alle 60%, kun se pitäisi olla vähintään 80%, ja sitten siellä on merkittävä osuus potilaista, esimerkiksi 16%, jolla se on huolestuttavan matala, eli heillä on riski saada tapahtuma, tällöin se oli se arvo alle 40%. Ja tämä seikka vaikutti tosi paljon siihen, minkälaiset kustannusvaikuttavuustulokset saadaan. Ja siinä vaiheessa, kun ymmärrettiin, että hei, kyse ei ole keskiarvosta, vaan kyse on siitä, miten nämä eri alaryhmät, jotka on näitä eri TTR-tasoja, miten nämä niin kuin voi
ja mitä siitä seuraa sitä TTR-tasosta. Ja sitten kun ruvettiin sillä tavalla niin arvioimaan sitä kustannusvaikuttavuutta, niin koko kuva siitä suomalaisen hoidon niin kuin laadusta osin muuttui. Ja mitkä oli niin kuin tosi tärkeät juttuja siinä, niin oli se, että ne, jotka tarvii eniten sitä hoitoa, niin ne, joilla on niin kuin huono hoitotasapaino, niin ne tuli paremmin esille siinä uudessa tavassa arvioida sitä asiaa ja myös tehdä niitä terveystalousanalyysejä. Ja sitten siellä oli muutakin mielenkiintoista, muun muassa se, että moni tuntee teistä kuulijoista varmasti semmoisen lääkkeen kuin disperiin, aspiriin, asetyylisalisyyli, happo. Kiva kaveri, jolla on monta nimeä, mutta se on semmoinen haaste, että jos sitä annetaan yhtä aikaa antikoagulanttien kanssa, niin se nostaa verenvuoron riskiä, ei välttämättä tuota mitään lisätehoa ja tuottaa semmoisia arjen vaarapaikkoja, jotka voitaisiin terveydenhuollossa välttää. Ja käytännössä huomattiin datasta, että jopa 14% potilaista olisi käytössä tämmöinen ASA edelleen yhdessä antikoagulantin kanssa. Voidaanko Merkki jollain lailla niin kuin vetää tämä yhteen sillä lailla, että tämmöinen, voisiko sanoa, taloustieteellinen ajattelutapa tai terveystaloustieteen työkalupakisto tai terveystaloustieteilijän niin kuin luova mielikuvitus voi sitten niin kuin paljastaa tämän tyyppisiä asioita, mitä sä tässä kuvasit? Kyllä, ihan selkeästi että ja ainahan se uusien lääkkeiden käyttö aiheuttaa pohdintaa. Lääkärit pohti sitä, että uskaltaako määrätä iäkkäälle potilaalle uutta lääkettä, ja siinä tuli myös semmoinen just vaaran paikka, että se TTR-arvo oli tyypillisesti iäkkäämmille vähän heikompi, ja he olisivat ehkä enemmän tarvinnut sitä uutta lääkettä, ja lisäksi näihin uusiin lääkkeihin, eli DOACkeihin liittyi ikään sidottuja korvattavuusrajoituksia, että niitä ei ollut korvattu niin kuin kaikista iäkkäimmille. Eli siinä oli monenlaista semmoista haastetta niin kuin terveystaloustieteen näköistä tämmöistä preferenssiasiaa, eli mä käytän ehkä kansankielellä sanaa motivaattorit, eli mikä motivoi niin kuin yksilöitä ja asiantuntijoita toimimaan tiettyyn suuntaan, niin se on niin kuin hyvä ymmärtää ja mitä seurauksia sillä. Hyvä. No miten Erkki, jos sä sitten mietit noin yleisesti, että miten sä näet terveystaloustieteen tai terveystaloustieteilijän roolin sitten lääke- ja terveysteknologian kehityksessä ja siinä niin kuin tuotteen elinkaaren eri vaiheissa? No se on riittinen se rooli. Tämähän on niin kuin silleen, että suutarille kysytään, että katteeko kenkiä paikata, niin kyllä niitä paikkaillaan. Mielellään tehdään myös sitä uusia kenkiä. Eli terveystaloustieteilijä on semmoinen kaveri, joka kannattaa ottaa mukaan prosesseihin aika alkuvaiheessa. Jos me puhutaan terveysteknologian tai esimerkiksi lääkkeen tai lääkinnällisen laitteen, tämmöistä MDR-laitteen kehittämisestä, niin hyvä kysymys on siinä alkuvaiheessa, että mihin sitä kannattaa lähteä kehittämään, että missä niin kuin potilaspopulaatiossa saadaan hyötyä ja saadaan myös sitten karkeasti sanoen semmoinen hintalappu sille terveysteknologialle järjellä, että se kannattaa lähteä sinne kehittämään. Ja toisaalta sitten mennään muutama askel eteenpäin, niin siinä vaiheessa, kun tehdään sitä mietintää, että mitenköhän tämä tuote saataisiin niin kuin markkinoille, eli puhutaan myös market access-toiminnoista, niin terveystaloustieteilijät tyypillisesti siinä vaiheessa arvioi sekä esimerkiksi myyntiluvan haltijan tai markkinoijan puolesta sitä, että onko se uusi terveysteknologia kustannusvaikuttavaa huomioiden ne markkinoilla nyt olevat jo verrokit, ja miten se siihen vertautuu siihen tilanteeseen. Toisaalta luonnollisesti sitten viranomaispuolella, esimerkiksi lääkkeiden hintalautakunnassa, Fimeassa, Palkossa, Suomessa on terveystaloustieteilijöitä ja he arvioivat sitä, että kuinka luotettavia nämä on nämä arviot ja mikä se niin kuin se kustannusvaikuttavuus sitten heidän näkökulmastaan on. Ja sitten kun nämä asiat vedetään yhteen, niin päästään usein siihen yhteisymmärrykseen, miten se tuote saadaan niin kuin Suomessa käyttöön. Ja sitten kun se on otettu käyttöön, niin oikeastaan vaikuttavuus sillä uudella tuotteella alkaa syntyä siinä vaiheessa. Joskus ne tulokset myös ylittää
ylittää sen, mitä odotetaan kliinisten tutkimusten perusteella. Esimerkiksi syövähoidossahan on päästy joissain osa-alueissa parempiin tuloksiin kuin mitä aikoinaan kliiniset tutkimukset ovat osoittaneet, ja niin se oli näissä oraalisissa antikoagulaateissakin, suorissa antikoagulanteissa, se, että kun huomioitiin hoitotasapainoa, niin itse asiassa ne joissain määrin jopa oli paremmat ne tulokset suhteessa siihen vanhaan varfarinisaatioon. Ja erityisesti niissä potilasryhmissä, jotka eniten sitä hoitoa tarvitsi. Eli summaationa terveystaloustieteilijä on hyvä kaveri ideointivaiheessa, markkinoille tulossa vaiheessa ja siinä vaiheessa, kun katsotaan sitten, että miten tällä markkinoilla on mennyt. Tarina verenohennuslääkkeestä osoittaa hienosti lääkekehityksen dynamiikan. Tutkimus ja tuotekehitys vaatii alkuun suuria investointeja, innovaatioita ja riskinottoa. Erityyppiset riskit, kuten vaikkapa lääketurvaan liittyvät riskit, voivat realisoitua jo alkumatkasta tai vasta vähän myöhemmin. Tämä on kuitenkin vasta alkua. Itse asiassa riskejä ja epävarmuuksia on monenlaisia. Lääkkeen markkinoille tulo ja sen käytön laajentuminen edellyttää kovaa kädenvääntöä muun muassa hinnasta ja korvattavuudesta lääkeyrityksen ja viranomaisten kesken. Usein on vaikea ennakoida, kuinka sujuvasti tämä vaihe sujuu. Rekisteritutkimukset ovat puolestaan elintärkeitä sen ymmärtämiseksi, miten lääke toimii arjessa ja miten potilaita ylipäätään hoidetaan. Ja lopulta yhteiskunnalliset kustannukset ja niiden huomioiminen on ratkaisevan tärkeää. Tarinamme oli myös hyvä esimerkki siitä, miten terveystaloustieteellinen tutkimus kehittyy ja miten se tuottaa uutta arvokasta tietoa päätöksenteon tueksi lääkkeen elinkaaren eri vaiheissa. Toivottavasti viihdyt tämän erikoisjakson parissa. Ensi kertaan pysykää kuulolla ja oikeassa kulkusuunnassa.